heissulivei. Leukoja kapealla leveellä tai keskileveellä, sitten vähän ylätaljoja ja T-soutua, pulloveria ja tämmöistä perusvetävien reeni, mutta leukoihin ylältä vettäviin liikkeisiin painotus. Lähdetään lämmittelemään leukoja. Punnittiin justiin tämä lisäpainovyö, kun Anuki on nyt lisäpainolla vetänyt leukoja, että tämä oli 1,4 kiloa. Eli mä en ole ikinä laskenut esimerkiksi lisäpainoleuvenossa vyötä siihen painoon. Eihän tämä nyt paljon ole, mutta kyllä se tulee laskea. Lisäpainonahan sekin on siinä. Niin... Katsotaan mihin päästään. Anuki on pystynyt nyt leuvenvetoa vetämään lisurilla. Ja... Mäkin olen vetänyt, vaikka mulla nyt on karstulassa oloaikana 8 kiloa on noussut painoa tässä, tullut syötyä enää, mutta siinä on tosiaan paljon sitä, ollaan niinku reverse-dietattu ja menty takaa semmoiseen ylikulutuksen syömiseen, niin paino tullut ylös ja nesteitä otti roppa hyvin, mutta hyvin kulkee leuvot, tietysti vähän huomioon, mutta niin kuin mä oon sanonut aiemmin, niin leuveto on mä oon saanut parhaan kehityksen silleen, että mä oon niinku saanut piettyä sarjapainot, kun mun paino on noussut. Sitten kun mä diettaan, niin mä saan paikattua se putoavan painon lisäpainolla. Ja sitten se on pysynyt taas semmoisella massakaudella. Se on jotenkin erikoinen tyyli, mutta silleen mä oon saanut kehittyä. Ja nyt se näyttää taas se kehitys ihan hyvältä. Painaahan se, kun kehonpaino nousee, mutta tällä hetkellä oma paino on 90 kiloa aamulla oli. Ei ole paljon, mutta ei ole tarkoituskaan olla hirveän lihavassa kunnossa jatkossa. Nää koitetaan pitää semmoinen järki mukana. Mullakin on ohuet nämä taivekohat, niin se paino menee suht alas sit, kun se on siistissä kunnossa. Lähdetään lämmittelemään leukoja. Vetää ekana kapealla otteella. Ja siinä sen verran, kun leukoja vetään niin kuin selälle, niin tavallaan kyynärpäällä johdetaan sitä liikettä. Eli ei koiteta vaan niin kuin vauhin kanssa keikata sitä leukaa tangon yli, vaan koitetaan vähän niin kuin kyynärpäällä johtaa ja vetää alas sitä linjassa. Eli mä en joka toistolla koita vetää leua yli tankoon, mutta mä vedän tangon tasoon kuitenkin leua aina. Eli mä koitan enemmän sitä selkää sillä reenata kuin sitä repiimistä painolla. Otetaan nousuja ihan rauhassa. Noustaan 10-20 kiloa kerrallaan ja sarjapainoihin saakka. Katsotaan millä päästään tekemään pientä yllätyksen. Levy eli 21.4. Otetaan lämpäri. Lyhyitä lämmittelyjä. Ihan 2-14 toistoa. Haetaan tuntumaan siihen painoon. Ja vielä väsytetään. Anu lämmittelee kumikevennyksellä tuossa. 35 kiloa vyö, eli siinä on sitten 36,4 kiloa nyt. Lämmitellään vielä. Sitten 40, eli 41.4, jos vyö lasketaan. Lämpöjä seuraava taitaa olla sitten työsarja. Mä oon 50 levyn lisäpainolla tehnyt nytte viime kerralla sen pääsarjan, niin laitetaan se tai ihan vähän lisää siihen. Eka työsarja semmonen raskas nytte. Tärkeintä jos olette jaksaa leukoja isolla, niin kengät pois aina. Tuo on se tärkein. Jos haluatte ison lisäpainon, puotatte kengät vaan pois, niin jaksatte. Mäkin jos mä lähetän kengät takaisin, niin mä en jaksaisi yhtään. Laitetaan 1-2-5 siihen. Eli silloinhan siinä niinku on. Mm.
siis 2.65. No, otetaan tuolla se eka, eli kapeella vähän sen takia, koska tuo mun lavan lähennys ei hirveän hyvin toimi vielä. Mä vähän kapeella raskaat, ennen mä vein keskileveellä myötäotteella ennen tota niskan menoa, mutta nyt mä pystyn tällä vetämään ihan ok. Vähän jätetään varaa siihen silleen, että mä en ihan failureen noita vielä, kun en koita tavallaan mitään enkkakokeiluja tehdä, mutta mulla ei leovedossa sen kummempaa niin ohjelmaa itsellä. Mä koitan nousta kuormissa vaikka pystyy ja mä tein sitä suht tiiviillä kierrolla, eli nytkin on 4 päivän välein lisää paino leovetoa tulee. Jos mä vedän joka sarja ihan failureen, että mä en jaksa enää, niin nuo forkut. Itelläkin on niin siroa tavallaan tää kyynärtaipe, niin se tulehtuu tosi äkkiä. Tossa tulee sitä vääntöä, mutta tossa oli siisti 9. Vielä 2.60 vielä kilolla. Siinä on varaa aika paljon vielä. Parhaillaan joskus vetänyt 10 vai 11.60. Se on aika hyvä. Ei oo mitään kisaa toistoja, mutta saa laittaa video, missä tekee enemmän, jos haluaa. Eli yksi pääsarja raskaana, toiseen otetaan tuommoinen back-off. Eli back-off-sarja tarkoittaa mulle sitä, että puoletaan kuormaa ja vähän pitempi tai vähintään saman mittainen sarja, vähän siistimmin, eli vähän vähemmän niin kuin voimalla repimällä. Eli äsken oli se 52.65 ja 9, niin nyt on 40 ja sitten vyö, eli 41.4. Oma paino on se 90 suunnilleen aamulla, eli tälleen kun on syöty iso aamupala, niin se on varmaan, ja vaatteiden kanssa varmaan kiloa 2 enemmän. Täytyy aina varmistaa, mennään laskuissa se kai. Samalla lailla tossa. Ehkä yksi varaa. Ei ihan silleen failure, että mä en halua, että mä en saa tehtyä toistoa. Siinä oli pari sarjaa vettää viereen, niistä lähinnä leukoja. Salilla on sen verran porukkaa, niin ei jaksa noita kuvailla aina. Ja tuo omien reenien kuvailu on vähän semmoista tylsää. Kuitenkin tuntuu, että siinä menee se palautusaika ja se rytmi sekaisin, kun niihin rupeaa selittää. Että tehdään tämmöstä V-loki tyylistä video tällä kertaa. Me ollaan salillekin menty aina täällä karstulassa käveelle, eli aika vähän autolla liikutaan mihinkään nyt. Tästä tekee ehkä kilometri matkaa tuohon kämpälle, niin tekee ihan hyvää jalotella. Täällähän alkoi ihan talvikin. 17 vai 18 oli aamulla pakkasta. Saa laittaa ihan kunnolla päällekin. Vähän rupeaa näpit jäätyä, kun kuvailee tässä, mutta sali on ihan tässä kauppojen vieressä, kävellään nyt S-Markettiin hakee vähän ruokaa ja vanha ajan tyyliin kannetaan kauppakassit kämpälle ihan. Vältetään tota autolla ajoa nyt täällä, niin
saadaan vähän hyötyliikuntaakin. Jyväskylässä on etäisyydet isommat, ne ei oikein onnistu niin hyvin. Sitten viimeisiä viikkoja olen Karstulan reissulla. Reilu 2 kuukautta oltu ja vielä astutaan 3 viikkoa, sitten muutetaan takaisin Jyväskylään. Siinähän on auennut se uusi kuntosali, se punttinuolakin meidän viereen, niin todennäköisesti otetaan siihen korotit sitten ja ruvetaan vääntää rautaa. Näyttää tosi hyvältä salilta ja mitä tuttavilta kuullutkin, niin ollutkin hyvä sali ja hyvät puitteet, vehkeet siinä. Niin siihen on ehkä kilometri, maksimissaan 2 meidän uudelta kämpältä sitten matkaa. Niin. Täällä on kyllä aina ruuhkaa, kun täällä kävelee. Nytkään ei näy ketään. Ei ole tullut omia jumppia kuvailtua tässä, nyt ei ole silleen jaksanut tosiaan noita kuvailla, kun ei niissä hirveästi ole nähtävä. Aika paljon samaa toistamista. Koitetaan saa sitä progressio sinne ja kalorimääriä nostettu ylös. Nyt ne on siinä pikkusen vajassa 4 tonnissa reenipäivisiä. Ja oma paino tosiaan pyörii siinä 90 hujakoilla aamulla tyhjällä mahalla. Ja kesällä se oli alimmillaan 8.2 ja jotain olisiko ollut. Eli siihen on tullut jonkun verran lisää. Totta kai rasvaa ja nestettä, mutta paljon myös siitä, että lihakset täyttyy, kun syyä enemmän. Treenit on kulkenut hyvin. Nyt on saanut myös sen hyvin, että mä oon pystynyt ruveta vinopenkkiä vapaalla tangolla punnertaa. Voimatasot ei ole vielä lähelläkään siinä, missä ne on ollut parhaillaan, mutta nyt tein tossa eilen niin semmosia reilu 10 sarjoja useamman jo satasella. Hyviä rauhallisia toistoja. Alkaa tulee se lapatuki ja alkaa kantaa tuo ojentaja siinä, että vähän vielä ongelmia, jos mä kannattelen niin kuin suorilla käsillä sitä painoa. Mutta mulla auttoi, mä hommasin semmosen kaspi aika tiukan, vähän niinku yhtä koko liian pienen semmosen kompressiotuen tuohon vasemmalle kyynärpäälle. Niin se on auttanut. Se vähän tasapainottaa sitä, mitä tuo ojentajan pitkä pää tavallaan tuo voimaa siihen, kun se hermovamman takia, mutta siistiä, pystyn tekemään. Sitten on käsipainoa tehnyt pystypunnaruksilla. Voitaisiin semmosesta reenistä itse asiassa kuvata. Ne on jäänyt vähän katkolle tosiaan nuo työntävien reenit, kun ei niissä ole mitään nähtävää ollut. Se on ollut sitä kuntoutusprosessia, mutta nyt pystytään tekemään vapaalla painoilla hyvillä liikeradoilla. Ja kyllä se siitä. Eiköhän tosta vielä ihan kohtalainen saa. Onneksi itsellä on rintalihas. Geneettisesti vahvin lihasryhmä, ehkä selän kanssa. Ja enemmän se heikkous on ehkä rakenteellisesti kapeahkoissa hartioissa ja sitten ei ole kädet niin vahvat, niin niihin on toisaalta ollut hyvä nyt painottaa. Mutta voidaan kuvata vaikka jollekin videolle, että se lähiaikana myös sitä vähän vinopenkkihommaa, että miten se sujuu. Ja se aika tasaisesti nyt tullut 4-5 päivän kierrossa, niin muutama toisto lisää tai pikkusen kuormaa lisää. Kyllä se äkkiä palautuu se lihasmuistin avulla myös. Vielä on vähän valoa, niin kerkee leikittää Aadaakin jumpan jälkeen. Tämä on meidän vanhukselle hyvä. Ei se tuu niveli. Hienosti. Hieno keppi. Tule tänne. Tule. Irti, ei saa käestä ottaa. Otetaan keppi pois. Keppi, ottaa pois. Ottaa pois keppi. Löytyykö se? Meneekö se vähän jäähän? Naamakin taitaa olla vähän lumessa. Treenin jälkeen mä syön ihan riisipuuroa. Riisihiutale puuroa. Herää isolaattia, banaania. Sitten mustikoita ihan mauntakin siinä. Mutta banaanista nopeita hiilaria. Vähän kuitusta hyvin imeytyvää. Sitten riisihiutale on semmonen vähän kuitunen ja vähän rasvainen hiilarin lähe. Treenin jälkeen ainakin itse suosin sitä, että vähemmän syö rasvaa siinä, niin saadaan vähän nopeammin imeytymään se eväskin siinä. Ainahan rasvan syöminen nopeittenkin hiilihydraatin lähteiden kanssa vaikuttaa vähän siihen. Nopeata se hiilari tavallaan vaikuttaa siihen verensokeriin ja miten nopeata se sulaa, niin rasvaa kun lisätään, niin sehän vähän saattaa niinku tavallaan vaikuttaa siihen ruoan sulautuksen hidastumiseen ja siihen sokeripiikkiin mahdollisesti, mitä se tekee. Ja treenin jälkeen ainakin itse suosittelen ja itse suosin sitä, että vähemmän rasvan lähettä. Voitossa nytkin on pellavarouhetta itse asiassa tuolla. Se on hyvä vatsalle. Mä otan pari päivässä puuroseassa sitä ja
Siinä on tietysti pikkusen rasvaa, mutta muuta suoraa rasvalähettä ei ole tossa. Eli tuossa on nyt 130 grammaa riisihiutaletta, 30 grammaa heraisolaattia. Sitten mä heitän mun niin kuin kreatiinin ihan minkä otan. Kreatiini monohydraatin tonne sekaan. Mustikoita, pellavaroita, banaania. Banaania parista grammaa. Eli mulla on niinku semmonen könttä hiilarimäärä, mitkä mä syön ennen reeniä ja reenin jälkeen. Se koostuu pääasiassa riisihiutaleista ja banaanista. Ja ennen reeniä mä yleensä otan osan sitä nopeata hiilaria banaanista, ihan koska banaani sulaa hyvin ja se on helppo kantaa mukana, vaikka jos on työreissussa jossain tai on päivän menossa ja ei pääse kotiin käymään syömään ja punnitsee sitä, niin mä pystyn tavallaan banaani ottaa kuoria siinä tai ottaa hyvin rasiaan tietyn määrän. Niin mä vaan pian huolen, että mä ennen ja jälkeen siinä ympärillä syön tietyn määrän hiilaria. Mä en ole niin tavallaan tarkka siitä, että paljon mä syön missäkin sitä. Vähän jos on raskas reeni, niin mä saatan painottaa enemmän ennen reeniä hiilaria siihen. Ja sit kun on jalkareeni vaikka, niin mä saatan syödä siihen vähän enemmän ekstra hiilaria. Eli mä pidän semmosen rungon reenipäivisi syömisessä ja lepopäivisi syömisissä. Tällä hetkellä ne hiilarit on semmoinen vajaa 500 grammaa reenipäivisi, lepopäivisi, olisiko ollut 320, 330. Ja sitten suhteessa, kun hiilihydraattia lisätään, niin sehän tavallaan niin sanotusti proteiinia säästävää, kun syö kaloreita tarpeeksi ja hiilareita syödään tarpeeksi, niin proteiinin tarvekka ei tarvitse olla suorista lähteistä niin hirveän iso. Eli yleensä kun dietataan, niin on järkevääkin nostaa proteiinia, koska kalorimäärä on pienempi ja hiilarimäärä suhteessa on monesti pienempi, kuten myös rasva. Niin sitten kun taas lihasmassaa koitetaan kasvattaa, niin ruoansulatukselle on helpompi ja lompakollekin myös parempi vinkki teille se, että ei syö niin hirveästi sitä proteiinia. Eli tällä hetkellä sitä tulee, jos mun aamupaino on semmoinen 90, niin mun proteiinimäärä päivälle on reenipäivisi ehkä 230 grammaa. Vähän allekin itse asiassa. Kun siihen lasketaan riisipuurot ja pastat ja puurojen lähteet, semmoisia suoria protskun lähteitä tulee se noin 2 grammaa painokiloa. Ja loput on sitten rasvaa. Mutta semmoinen vajaa 4000 kaloria tulee niinku reenipäivisi nytte. Ja sillä se paino on pysynyt siinä 90. Nyt se on pari viikkoa ollut samassa ja siihen olisi viikonloppuna vähän syöty ekstraa. Eilen syötiin silleen, korvapuustit syötiin kahvin kanssa ja tehtiin lasagne itse. Eli niistä mä en laske kaloreita, mutta me tehtiin lasagnekin silleen, että 10 pinnan jauhelihaa, 2-4 grammaa pakettia ja juustoa, ihan vähän rasvasta juustoa reilusti ja lassolevyä ja dolmia kastikkeesta tehtiin se pohja, semmoinen siisti. Tämän kokoiseen vuokaan täräytettiin se, mikä tässä tää on tiskattu, tää on ollut liukenemassa justiin, niin Anu söi siitä ehkä viidesosa, neljäsosa, mä söin kaikki muut melkein, eli aika iso määrä söin kuitenkin kerralla, mutta tällä hetkellä en pidä mitään niin kuin mättöpäiviä tai ei sille ole tarvetta. Nyt syö ylikulutuksen varovasti. Sen verran pidetään siinä varaa, että viikonloppuna voi syö jotain hyvää ravitsevaa ruokaa ekstra, jos haluaa. Se on ollut aika monesti sitä. Viime viikolla käytiin syömässä tuossa Karstula ainoassa pizzeriassa pizzat. Eikö ainut? No, mutta se on paras, eikö se ole paras pizzeria? Kuitenkin. Käytiin siinä syömässä pizzat ja tällä viikolla tehtiin lasagne ja tämmöistä. Ei ole mitään mättöpäiviä, en mätään niin kuin mitään. Joskus dietillä oli niitä kaloritankkauksia vaan, että koitettiin saada kaloreita paljon, niitä laskettiin. Nyt syödään ravitsevaa ruokaa. Ehkä tässä kun mietitty, kun Karstulassa on nyt asuttu, mitä mä oon, 2,5 kuukautta varmaan kohta. Niin se mua ärsyttää, täällä ei sussipaikkaa, mä tykkään sussista paljon, niin mua kaivelee se. Mä menen kyllä Koston kanssa oikein sussipuffettiin, sit kun päästään Jyväskylään. Mä kävin tuossa, viikosta käytiin Jyväskylässä, oltiin hotellissa yö, niin mä Prismasta otin niitä susseja, mutta ne oli jotenkin kylmähtäneitä semmosia seissypäivä siinä, niin ei jäänyt hyvää fiilis siitä. Mä kaipaan sussipuffettia ja kyllä mä kaipaan sitä Jyväskylääkin, on tää Karstula ihan kivaa paikka, mutta täällä on aika tylsää kuitenkin se, kun miettii, että sali on hyvä, työt saadaan hoidettua, mutta siinä se onkin. Sitten me näppäillään kotona ja katsotaan jotain Viaplay-sarjaa ja aamusta iltaan töitä, sit reeni, sit pari tuntia telkkää semmoista oravan pyörää. Sitähän se on paljon kotonakin, mutta kyllä mä kaipaan sitä, varsinkin kun tietää nyt sitä, se uuden kodin, mikä siellä meilläkin odottaa, niin voi vittu, että no, onneksi ei ole kauan enää. Kohta päästään sinne, mutta ruvetaan syömään puuroa ja tänään on lauantai päivä tosiaan, ihan vapaa päivä kummallakin.
tää on yllättävän tärkeetä, että minkälaista kulhosta tän syö. En tiedä edes mikä kulho tai joku Anu isän tämmönen taikinakulho, mutta näistä pitää syö, jos haluaa kehittyä. Paljon on tullut kyselyitä siitä, että tehdään tota rasvanpoltosta ja kiinteytyksestä videota, että mä kerron siitä, mutta tehdään silleen, että Anu kertoo siitä. Kerropa rasvanpoltosta, mä esitän sulle kysymyksiä. Anu, vois kertoa, mitä sun mielestä niinku rasvanpoltossa on tärkeintä? Mitä syö? En sit tosi paljon, että jotain mitään polttaa pois. Mikäs on paras sitten painon nostamiseen? Pizza. Sipsit ja riisillä ja kanallakin ollaan testattu. Miten rasva palaa? Panolla. Tehdään. Kuvat sä? Aada piirros taustalla. Aadalla kuuluu taustalla. Mikä tuleeko sieltä? Nyt jäät videolle paukun kanssa. Ai ai. Aada. Mikä sun mielestä on paras ruoka, jos haluaa... Nyt sä röyhtäsit. Jos haluaa nostaa painoa, niin mikä on? Toimiko siihen paremmin luu vai nappulat? Vai mitäs nakit? Onko sulla nälkä? Kerropa tähän... Aivan. Mitäs mieltä ootte yleensä niinku kiinteytymisestä? Voiko kiinteytyä? Muista istua, kun haastatellaan. Istu. Istu. Minkälaista ruokavalioa sä noudatat? Tykkäätkö hiilareista vai hiilarittomasta? Välttelettekö hiilareita samalla lailla kuin mikrofonia? Monta päivää on muuttoa? Vajaa 3 viikkoa. Paljon se on? 20 päivää. Paljon meillä. Bingo. Sä oot laskenut. Hyppää aina sohvalle. Tule!